sanoi joskus, että mä oon yhtä iloinen kuin hautakivi ja Viilis Lännes kävi alias nimet, mitkä niin nostetaan vähän katuuskottavuutta, niin tämmöisen nautin sitten. Elikkä Tom B. Stone, sä teet mitä Gunspinning Showta? Gunspinning Showta ja pikavetoshowta, show ammutaan kaiken tyyppisiä lännen asioilla pääasiassa tänä Coltin 4-5. Mikä on Gunspinning, voit sä näyttää? Gunspinning on sellaista näyttävän näköistä aseen käsittelyä. Eli aseesta tulee kuin käden jatke. Voisi mä katsoa? Kyllä, mä katson aina ensin, että asia on tyhjä, vaikka mä tiedän, että se on tyhjä. Mutta mä... Asia selvä. Ase painaa noin kiloon ja se vuosimalli on 1873, eli 130 vuotta vanha keksintö siinä kyseessä. Right. Priest. Make my day, punk. Näin, no mutta ehkä mä luovutan sen parempiin käsiin. Ja sä kohta, sä teet... Nyt yrität tehdä omaa nopeusennätystä. Kerro vähän, mistä on kysymys. Kyllä, eli aseista silloin pikkusen tehdään, että on single action. Cold single action, ja single action meinaa sitä, että se on yksi toiminen. Eli nyt kun mä painan liipasimesta, ase ei vielä laukee. Eli ennen joka laukausta vedetään se aseen hana taakse, sitten voidaan laukaa. Okay. Se on singleäksi. Ja idea on nyt se, että ase on kotelossa, meillä on kellolaite piippaa. Silloin saa vetää aseen kotelosta, ampua ilmapallon hajalle paukkupanoksilla, koska tässä laissa ei ikinä käytä kovia. Niin me jammutaan kovilla, mutta se ei, on ikään kuin se suuliakin voima sitten. Kyllä, painan suuliakin hajottaa pallon, jos siihen osuu. Ja ase on kotelossa, kello kun piippaa, yhdellä kädellä pitää vetää ase, samalla aseen hana taakse, tähdäntä, laukaus. Laukauksen ääni pysästää kello. Ja 5 yritystä ja nopein lasketaan. Kyllä. Ja sun oma ennätys tällä hetkellä on? 0,31 sekuntia. 0,31 ja sitä lähdetään rikkomaan. Sitä lähdetään tavoittamaan. Onnea matkaan. Kiitos. Onneksi olkoon, sä taisit, eikä vaan tainnut vaan teitkin, uuden ennätyksen 0,29. Joo, yksi laukaus meni alle 0,31 ja mä ajattelin, että ei näissä olosuhteissa välttämättä päästä, mutta päästiin. Pitää vaan hätäillä kovasti. Valvotuissa olosuhteissa uusi oma ennätys. Kyllä. Ja tää on Suomen ennätys. Kyllä, kyllä. Aivan loistavaa. Vielä kerran onneksi olkoon. Kiitos. Muun muassa. Kyllä. Sulla on aika erikoinen ennätysyrityskohta. Kerro vähän siitä. No, idea olisi nytten... toivon mukaan vähintään 2 minuutin ajan, niin ajaa palavaa polkupyörällä ja olla itse tulossa samalla ja sitten mahdollisesti niellä tulta siinä vielä. Polkupyörä palaa, sä itse palaa, sitten niellä siellä tulta. No. Miten tosta voi selviä? Katsotaan. Ei pysty.
Hienoa.